Tampere-päivän kunniaksi 2009 Seppo Lehto ottaa vapaussanomaa vanhan kirkon luona olevalla Puhujakivellä vielä hetkeä. Täällä varikset rääkyy ja nikotinistit vetää sätkää tuolla ja tuolla on nuorisoa. Eli äsken tuolla raatihuoneen hollilla pidimme lyhyen maahanmuuttopoliittisen puheen. Tässä kättä lippaan nostaen voimme toivottaa, kuten näette, Suomihan on helvetin laajalle asuttu maa. Pitää puheen siitä, että pidetään tää Suomi suomalaisten asuttamana ja suositaan sitä, että neekerit rikastuttavat Afrikkaa ja somalit Somaliaa ja me suomalaiset Suomea, niin tällainen ei tule roturistiriitoja, emmekä tarvitse tällaisia enemmistövaltuutettuja tai enemmistösyyttäjiä, mitä Mika Illman ja valtakunnan syyttäjälaitos edustaa. Väitteillä puhuvat, että he edustavat muka vähemmistöjen asiaa, paskaa puhuvat. Somalit, neekerit, kiinalaiset, he ovat enemmistö, valkoisia on enää Euroopassa, maailmassa alle 8%. Joten tosiasia kunniaa ja juhlikaamme Tampere-päivää, kuten vuonna 18. Tämä tori oli täynnä punikkeja, jotka olivat vihdoin ja viimein oppineet, että ryssäläisyys ei Suomessa eikä kannata, vaan suojeluskuntalaiset pistivät jätkät riviin ja osan pyynikille monttuu ja tuonne, missä näitä joukkoteloituspaikkoja. Se sama kohtalo olisi suotava näille erilaisille kukkahattutati-armeijojen kenraaleille, mitä keskuudessamme on, niin valtion syyttäjälaitoksessa, eduskunnassa kuin muualla. Tällainen hippitalous, mitä nämä nuoret edustavat, ei ole mikään kantava elementti Suomessa ja suomalaisuuden säilyttämisessä. Puhujakiveltä poistuu Seppo Lehto Tampere-päivänä 2009. Näin. Oikein hyvää päivänjatkoa teille suomalaiset. Lisääntykää ja täyttäkää maa, tehkää oikein, lisääntykää. Välttäkää interracial relations ja muistakaa lisääntyä nuorena, sillä vanhana ei välttämättä lankku enää notku eikä munasolut hedelmöity.